Ow! Ow! Päivää. Olen Baymax, henkilökohtainen hoitoapulaisesi. Hei, Baymax, ai vieläkö sä toimit? Kuulin kipuun viittaavan äänen. Kuvailisitko vaivaasi? Ai, mä vaan löin mun varpaan. Ei hätää. Asteikolla 1-10. Minkä numeron antaisit kivullesi? 0. Mä en tarvi apua. Kiitti. Voit kutistua. Sattuuko, jos kosken sitä? Joo, ei kiitos. Älä koske. Mä pärjään! Au. Sinä kaaduit. Ai jaa. Au. Asteikolla 1-10. Asteikolla 1-10. Asteikolla 1-10. Minkä numeron antaisit kivullesi? 0. Itkemistä ei tarvitse hävetä. Ei. Se on luonnollinen reaktio kipuun. En mä itke. Skannaan vammasi nyt. Et skannaa. Skannaus valmis. Uskomatonta. Et ole saanut vammoja, mutta hormoni- ja välittäjäainetasosi lukemien perusteella koet ikäisillesi tyypillistä mielialan ailahtelua. Diagnoosi. Murrosikä. Mitä?